Joulukuu ja lämmin katuoja, lintumaailmassa hiljaista. Vain vanha harakka vahtii reviiriään. Joku ilmiselvästi västäräkkeihin kuuluva lintu hallinnoi teollisuuslaitoksen jätevesillään lämmittämää katuojaa. Tuollaisia avoviemäreitä näköjään on vielä ihan asemakaava-alueellakin. Ilmastonmuutos yhdessä lämpimän ojan kanssa on mahdollistanut tämänkin virtavästäräkin ravinnon saannin vielä näin joulun allakin. Virtavästäräkki tuollaisten virtaavien paikkojen lintuna selviää muita paremmin, vaikka talven alla hieman viivyttelisikin. Totta kai kovat pakkaset tämänkin hyönteissyöjän tappavat, sillä kun ei ole aivan koskikaran kykyä hyönteisravintoa talvioloissa löytää. Keltavästäräkki on se lintumme, johon virtavästäräkkikin voidaan sekoittaa. Eroja kuitenkin on. Virtavästäräkiltä puuttuu tyystin keltavästäräkin selän vihreät ja ruskeat sävyt. Vain linnun alaperä on talvella kirkkaan keltainen, varsinkin vanhoilla koirailla. Myös jalat ovat vaaleammat kuin muiden västäräkkiemme. Videon virtavästäräkki saattaa olla nuori lintu tuon oliminsävyisen kurkkunsa perusteella. Nuoret keltavästäräkit saattavat aiheuttaa tunnistamisessa sekaannusta, mutta virtavästäräkin massiivinen pyrstön heiluttamistekniikka antaa vihiä lajista. Tällä videolla poseeraavalla virtavästäräkillä on epätavallisen kirkas valkea pyrstönkärki. Se ei kuitenkaan ole lajituntomerkki, vaan kyseessä on pyrstön päällimmäisten sulkien epänormaalius tai puute. Syy valkoisuuteen voi tietenkin olla tuon jäteojan mahdollinen lipeä, johon lintu on pyrstönsä kastanut valkaisumielessä. Tuskin sentään. Virtavästäräkillä on myös muihin Suomessa esiintyviin västäräkkeihin nähden selvästi pidempi pyrstö. Tavallinen västäräkki tuskin on sekoitettavissa virtavästäräkkiin, vaikka västäräkillä ja keltavästäräkillä tunnetaan monia erinäköisiä alalajeja. Näiden lintujen äänistä ja eroista en osaa mitään sanoa, kun en niitä kuule. En myöskään osaa verrata sitruunavästäräkkiin, koska en ole sitä kuunaan livenä nähnyt. Vuorivästäräkin erottaminen ulkonäöltä ja virtavästäräkistä taas on koko lailla mahdotonta. Mutta eipä sitä oikeastaan tarvi osatakaan, koska vuorivästäräkki on virtavästäräkin entinen nimi. Vanhemmissa lintuoppaissa virtavästäräkki kulkee vielä tulla nimellä.